Hoitohuone Amanka on ekologinen kauneus- ja terveyshoitola Helsingissä Pihlajatiellä Meilahdessa. Ja Amankassa tehdään Chiet Body Shiatsua, joka on japanilainen hoitomenetelmä. Shiatsu on tehokas manuaalinen hoitomuoto, joka pohjautuu kiinalaiseen lääketieteeseen ja akupainantaan. Shiatsu, kuten monet muut täydentävät hoitomuodot, vaikuttaa kuin putkimies. Aktivoimalla kehon toimintoja tukokset avautuvat ja kehon oma luonnollinen paraneminen voi alkaa. Kiinalaisen lääketieteen mukaan kehossa kulkee meridiaaneja, joissa virtaa elämän energia, eli chi. Ihmisen ollessa terve, chi liikkuu vapaasti. Epätasapainotilassa chin vapaa virtaus on estynyt. Tämä voi johtaa ennen pitkää sairastumiseen. Shiatsu-hoidossa meridiaaneja aktivoidaan painelemalla huolellisesti valittuja pisteitä, jotka sijaitsevat ympäri kehoa. Painelu tehdään käsin, peukalolla, kyynärvarrella ja jalalla. Rytmisessä liikkeessä, venyttelyssä ja keinuttelussa tukkeutuneet meridiaanit aukeavat, jolloin keho pääsee taas palaamaan normaaliin tasapainoon ja parantuminen voi alkaa. Hoito tehdään lattialla futonpatjan päällä. Shiatsuun kannattaa tulla silloin, kun kärsii stressistä, jännityksestä, lihaskivuista tai lihasjäykkyydestä, päänsärystä, PMS-oireista, kuukautiskivuista, väsymyksestä tai unettomuudesta. Shiatsu sopii kaikille, myös raskaana oleville, lapsille ja vanhuksille. Shiatsun antama hyöty. Se vähentää lihaskireyttä ja kipua, parantaa verenkiertoa ja immuniteettia, rauhoittaa sympaattista hermostoa, lievittää stressiä ja parantaa unen laatua sekä virkistää ja eheyttää kokonaisvaltaisesti. Yksittäinen hoito voi olla voimakas ja merkityksellinen, mutta pitkäaikainen hyöty saavutetaan useammalla viikoittaisella hoidolla. Hoitoon tullessasi vara mukaasi joustavat housut, pitkähihainen teepaita ja sukat. Tervetuloa!